the black lines. Ja tervetuloa pitkästä aikaa Roitsu Vlogsiin, ja tänään päräytetään tortilla pizzaa. Ja ainekset ovat seuraavanlaiset. Tortilla pohja. 6 tuommoista isoa pohjaa. Cheddar juustoa. Jauheliha, sipuli, valkosipuli. Seos paistettuna paistinpannussa. Ja tomaattia sekä tomaattisosetta. Ja tortilla chipsejä ja 2 erilaista salsakastiketta. 1 on jo uunissa. Hetkeksi avataan sitä. Siltä se näyttää. Ja ei muuta kuin ruvetaan väsäämään. No niin, ja ensimmäisenä pohjalle päräytetään tomaattisose. Näin. Levitellään se tähän pohjaan näin. Sitten jauheliha. Sitten muutama tomaattiviipale. Sitten murennetaan pikkusen näitä tortilasipsiä tähän pinnalle. Ei kovin muruseksi kyllä kannata. Noin. Sitten cheddar juusto. Tämäkin kannattaa tällä repiä tähän päälle. Helpottaa elämää. Pari palasta näyttää riittävän ihan hyvin. Pistetään siihen vielä toista juustoa. Otetaan Edam-juusto palane. Pikkusen raastetaan siihen pintaan Edamia. Näin. Ei liikaa sitä eikä kannata. Sekä itse pistän vielä Royal Pepperonia pari kivaltoa. Ja muutama pepperoni siihen niskaan. Se on valmis lähtemään uuniin. Riia, täällä onkin jo ensimmäinen sankari tulossa ulos uunista, se on valmis. Katsotaan minkälainen sieltä tulee. Ai ai, toi cheddar on hyvin ruskettunut tuohon pintaan. Sitten siihen päälle isketään tätä guacamolea ja chunky salsaa. Noin. Pikkuset tätä vielä niskaan. Noin. Otetaanpa siitä lautaselle pikkunen slice. Ja siitä otetaan yksi palanen irti. Ei ole hävinäköinen slice, mutta testataan. Okei, sit maista. Oho. Sit maistetaan vielä viimeinen pala. Noi tortilasipsit ropisee ihanan pehmeiksi. Ihan helvetin hyvää. Ainakin tää jalapeno-versio nyt. Tää pepperoni. Ihan helvetin hyvä. Kannattaa ottaa, että se jäähtyy. Ja sitten vasta pistää noita Tex-Mex-salsakastikkeita sinne päälle.